Musta alkaa tuntua siltä, että tämä on nyt ihan turhaa itsensä kiusaamista, tämä leffalisenssipelien pelaaminen, koska täältä oikeasti ei löydy vaan mitään järkevää tästä mun kasasta. Tämä on niinku täynnä kakkaa. No, nyt mulla on tässä Indiana Jones and the Temple of Doom, joka on varmasti aika monen lempileffa 80-luvulta. 80-luvulla tehtiin ehkä maailman parhaat elokuvat, nyt kun miettii. Mitä kaikki, mäkin olen tässä pelannut Robocopia, Indiana Jonesia, silloin oli Star Warsia. Silloin tehtiin varmasti parhaat leffat, Ghostbusters. Mutta silloin ei tehty parhaimpia leffapelejä. No, Indiana Jones and the Temple of Doom. Mä koitin tätä pari minuuttia ja mä voin sanoa, tämä ei myöskään ole hyvä. Mä en niinku tiedä, missä mä oon. Mikä tää on tää paikka? Nyt jos mä menen tonne, mä tipun johonkin, ehkä juoksuhiekkaan. Tai jonnekin. Ei tässä ota mitään selvää. Ilmeisesti tässä pitää kerätä näitä. Mä en vielä keksinyt, miten pääsee tästä. Mä ajattelin, että mä yritän teidän kanssa sitä tässä pähkäillä. Tässä mä pääsen hyppäämällä alaspäin. Mulla on tässä siis tää ruoska. Mä luulisin, että mun pitää niinku jotenkin saada se osumaan tohon, että mä pääsen sit... Oh. Mitä ihmettä? Ja nyt mä oon taas hetkenä tää sama paikka. Ai mä pystyn hyppää pois sieltä. Up. No niin. No hyvä juttu. Miksi se? Mitä noin on jutut, mitä mä kerään ja miksi se ei ota sitä? Okei, ehkä tota ei pysty ottaa, koska se alkaa nyt näyttää siltä, että sitä ei edes saa. What? What? Tämä on kyllä kas oikeasti niin hämmentävä, että mitä hittoa mä teen. Voi jumaa. Se menee oikeasti kontrollien piikkiin se, koska tässä ei ole mitään järkeä. No niin, ja siihen loppu. Game over. Mä oon nyt 4 minuuttia pelannut tätä ja mua alkaa kiukuttaa niin paljon, että mä en ehkä pelaa tätä enää. Pystyn vaihtamaan tässä jotenkin tonne. En. Tonne on vaan mentävä. Mä en taju tästä yhtään mitään. Mitä ihmettä. Okei, nyt sinne tulee toi nuoli. Painetaan ylöspäin.
Ah, nyt tulee nuoli tonne päin, eli mun pitää vissiin mennä tonne oveen, niinkö? Mut miten mä sinne mukaan pääsen? Yksi hyppy liikaa. En pysty kääntämään tätä mitenkään. Voi vitsi, tää on kyllä ärsyttävä. Tossa on ovi. Haa! No niin. Mikä se oli? Tule tänne, mä lyön sua ruoskalla pää. Mitä mulle muka kävi? Mä niinku vaan... Mä ikään kuin jouduin tonne jonnekin maan sisälle jotenkin. No niin, nyt tässä alkaa jonkun verran järkeäkin. Mä vaan aina ihmettelen näitä niinku ihmeellisiä peli-ideoita, että joo, meidän pitää tehdä tämmönen. Koska siis niinku... Tää on lähinnä hämmentävää, että mitä hittoa mä teen, mihin hittoa mä menen, mitä hittoa mä kerään, mikä on mun elämän tarkoitus. Jatkuukohan tää loputtomiin, tää alkaa näyttää siltä, että tää vaan pyörii ympyrää. Joo, se vaan pyörii ympyrää, definitely. Kuole siitä. Ne on ärsyttäviä, kun mun on vaikea katsoa, että... Mihinkähän mä nyt joudun? Okei. Okay. En muuten nähnyt sitä kiveä yhtään ennen kuin se sieltä pomppasi, se tuli suoraan päähän. Okei, varovasti varo kiveä, varo kiveä. Ai, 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 et varonut kiveä, hyppäsit sen päälle. Miten mä kuolen siitä, että mä hyppään kiven päälle? Sen kiven pitäisi kuolla. Niin kuin oikeasti, ollaanpas rehellisiä. Mennään tänne vähän ratsastelemaan, että ratsastelemaan siis. Hui. Hui. Mikä piippaus on? Onko mulla joku timerikin tässä? Mä en tiedä yhtään, mitä mä teen. Aha, siinä oli ovi. En edes huomannut. Jouduin sinne vaan. Ui, väärä nappi! No kuole nyt, mitä ihmettä? Ei se kuole. Mennään oveen. Päästäänkö me siitä eteenpäin? Ehkä. Vitsi, tää on hämmentävää oikeesti. Mitä ihmettä mä teen? Ei, en mä päässyt hyppäämään sinne ylös asti siitä. Hold A button to continue at wave 3. Alright. No niin. Kuinka monta kertaa mä saan tehdä tämmösen tempun tässä?
Vitsi, tää turhauttaa mua paljon. Se vaan niinku loikki tonne laavaan tai mitä juoksuhiekkaa toi nyt on. Eihän mä pääs tosta ylös, pitää yrittää kiivetä täältä. Vai pitäis mun... Ei jumalista, tää on kamala. Toivottavasti siellä on nyt joku vitsi Super Indian Jones-pelaaja, joka on vetänyt tän läpi ja nauraa mun taidoille. Tää on ihan helppo peli. No pakko sanoa, mä en ihan hirveästi nauti tästä, mutta sama juttu pätee tähän kuin moniin muihin NES-peleihin. Jos mä olisin saanut tän, kun mä olin lapsi, niin hyvin todennäköisesti mä olisin tykännyt tästä, pelannut tän läpi ja ollut silleen, joo, Indiana Jones, ihan sika hyvä. Mutta onhan tää nyt hämmentävä. Mä hypin. Se on mun ongelma. Mä hypin. Tässä ei pitäisi hyppiä, koska aina kun mä hyppään, niin mä tipun vähän alemmalle tasolle. Kun mä yritän nopeuttaa mun liikkumista sillä, että mä hyppisin, mun ei pitäisi tehdä sitä. Mutta tässä on ihan tautisen vaikea esimerkiksi hypätä noitten kyytiin. Se epäonnistuu yhtä usein kuin se onnistuu. Nyt mennään vaan tän kyydissä. Mikä siinä oli? Joku hämähäkki. Tuommoista nähnyt. Se oli pikkukasa pikseleitä ja nyt ollaan taas täällä. Ei oo totta. Et osunut siihen todellakaan. Kyllä mä luulen, että nyt riittää Indiana Jones mulle. No, mutta kyllä tätä kuitenkin pelas. Kyllä mä voisin kuvitella, että mä vedän, vaikka tää nyt, ei tää nyt superlaadukas ole. Mä voisin kuitenkin kuvitella pelaavani tätä. Se on jo jotakin. Tää on parempi, tää on ehkä, no en mä nyt tiedä, onko tää paras tähän mennessä. On. Robocop 1, Robocop 2, miten mä oon pelannut? Back to the Future, Terminator 2. Kyllä tämä on näistä tähän asti paras. Mutta rima ei ole kauhean korkealla, joten ei siitä nyt ihan hirveästi kannata juhlia. Okei, katsotaan jos seuraavaksi tulisi jotain laadukasta leffalisenssipeliä. Nyt mä oon jotenkin innostunut näistä vanhoista leffalisenssipeleistä, joten mä pelaan nyt niitä niin pitkään, kun varastossa niitä riittää. Kiitos katselusta ja nähdään taas.